Tämä itse asiassa vetävilläkin. Mutta hei, nyt mä haluan kuunnella nää. Tai tämän mä oon kuunnellut aikaisemmin, mutta tää oli ihan kipeä. Kuunnellaan tää. Tässä on ihan hullut tekstit jotenkin. Tää on skitso. Tää on oikeesti skitso. Heitä mut viidakkoon, niin mä tuun ulos sieltä turkinkaan. Tai heitä mut plugille, niin tuun purkinkaan. Teidän jutuis juurta ei oo juurikaan. Ne ghostas mua kuin Tsushima. Nyt ne kaikki haluu nushimaan. Mut mua kiinnostaa numerot, ei mua kiinnostaa sun numero. Drip down, nushima. Mut ne haluu riisua, ei mun pusero. 1005 hudaa, niin tuu vetää pikku luenno. Sä oot broke, mä oon up, siinä on sun ja mun ero. Mä en oo tavallinen veijari. Kun mä lyön rahoiks täällä niin kuin oisi dramaattinen heijari. Game täynnä lampaita. Sanoin kiltisti pahal tytölle, että älä käytä hampaita. Ollut päivät välillä harmaiten käsityön tunnes tykänny, mut nyt mulla on Italiasta kankaita. Sä tiffaa sitä itekään. Äitis ihmettelis, jos se tietäs mitä lupailet sen nimen päällä. Jengi on jumis, ku ei snukkunu kiven päällä. Et ansaitse valo keilaa, jos et nähnyt pimeää. Seivasin pelin niinku foton kameras. Ennen oli piuhoi, nyt on johtoasemas. Huh! Toi on skitsu! Ai vittu, toi on skitso. Kiven päällä, et ansaitse valo keilaa, jos et nähnyt pimeää. Seivasin pelin niinku foton kameras. Ennen oli piuhoi, nyt on johtoasemas. Frendi sai muksun, se life läpi pelas. Toinen hyppäs just partsilta, se delas. Nää. Tulee NV tänään ja OV. Ehkä OV. Nykyään junnut tekee tikitokei. Muistan kuka säältiin vaatekaapeihin minkin kopei. Trendil velat niin nousus et se ei oo ikin okei. Ei jaksanut kouluopei tai opei niin silloin opsei. Sängis big booty, näyttää ku se ois Ruby Rose. Mun raha fast, se on furious. Tonne täti tunnin shows. Ollu pitkin iltoinen menee vaan. Jos mä lähden, niin mä lähden legendaan. Onks tää ollut vai taidet viikko mun kanvas kunhan mä oon aina. Leveesti takapeki sunnuntai ajelle. On uinu kansaidessa, oot uinu nun lampaiden kaa. Mut puhut kun paimen mä oon muuttanut mun keimin. Mä oon muuttanut kaiken. Kaikki tää huuto teki musta kuuntelevaisa. Ne puhuu ohi aiheen, siksi niinkin turhaa vastaile. Muille ku rakkaille, jaa jaa. Lifein välillä hakkaa verille kehäs. Nyt meen pelikentille pääselinen ja velinen seläs. Lopus näkee kuka pisteit eniten keräs. Jos se on niin helppoo, niin teitä peräs. Star Bowlis. Toi on muuten pienes kondiksesta äijä. Jollekin tulis olemaan yllätyksen toi. Mutta tota, noihan veljeksi, eikö se oo? Mikä sen IG? Onko se poistanut IG? No joo, never mind. Bodar jäijä. Mut siis kuinka skitso tää oli? Joku muukin sanoi jossain vaiheessa, että okei, toi autotune ei natsannu. Mut mun täytyy kyllä sanoa, että toi autotune ei ollut niin hyvä, mitä toi räppikohta. Mut toi räppikohta oli oikeesti silleen niin kuin ihan vitun skitso. Noi barsit oli oikeesti ihan sairaat. Silleen, että pakko kuunnella uusiksi tahan. Mä en oikeesti siis, voiks tää äijä olla ite kirjoittanut nää? Koska tää on jotenkin... Noi on meiningit. Heitä mut viidakkoon, niin mä tuun ulos sieltä turkinkaan. Tai heitä mut plugille, niin tuun purkinkaan. Teidän jutuis juurta ei oo juurikaan. Ne ghostas mua kuin Tsushima. Nyt ne kaikki haluu nushimaan. Mut mua kiinnostaa numerot, ei mua kiinnostaa sun numero. Dripped out, mut ne haluu riisua, ei mun pusero. 1005 hudaa, niin tuu vetää pikku luenno. Sä oot broke, mä oon up, siinä on sun ja mun ero. Mä en oo tavallinen veijari. Kun mä lyön rahoiks täällä niin kuin oisi dramaattinen heijari. Game täynnä lampaita. Sanoin kiltisti pahal tytölle, että älä käytä hampaita. Ollut päivät välillä harmaiten käsityön tunnes tykänny, mut nyt mulla on Italiasta kankaita. Sä tiffaa sitä itekään. Äitis ihmettelis, jos se tietäs mitä lupailet sen nimen päällä. Jengi on jumis, ku ei snukkunu kiven päällä. Et ansaitse valo keilaa, jos et nähnyt pimeää.
Seivasin pelin niinku foton kameras. Ennen oli piuhoi, nyt on johtoasemas. Frendi sai muksun, se life läpi pelas. Toinen hyppäs just partsilta, se delas. Nykyään junnut tekee tikitokei. Muistan kuka säältiin vaatekaapeihin minkin kopei. Trendil velat niin nousus, et se ei oo ikin okei. Ei jaksanut kouluopei tai opei, niin silloin opsei. Sängis big booty, näyttää kun se ois Ruby Rose. Mun raha fashion furious, tonne täti tunnin shows. Ollut pitkin iltoinen menee vaan. Jos mä lähden, niin mä lähden legendaan. Onks tää ollut vai taidet viikko mun kannas, kunhan mä oon aina leveesti takapenki sunnuntai ajelle. On uinu kansaidessa, oot uinu nun lampaidenkaan, mut puhut kun paimen mä oon muuttanut mun keimin, mä oon muuttanut kaiken. Kaikki tää on... Jotenkin tää on kyllä, tässä on meininki oikeesti, tää menee playlistille legit. Lopus näkee kuka pisteit eniten keräs. Jos se on niin helppoo, niin teitä peräs.